No niin, mahtavaa, että olette päässeet taas kaikki kahvihetkeen mukaan. Tänään jälleen yksi tuore fabrikaihe, Managed Private Endpoints englanniksi. En tiedä, onko kukaan ikinä kääntänyt, mikä tämä termi on suomeksi, mutta tästä joka tapauksessa puhutaan, ja näitä private endpointtejahan on jo suuntaan taikka toiseen, niin nyt tässä seuraavan vartin aikana niin tarkoitus käydä nämä private endpointit, että miten fabrikista saadaan yhteys eri tietolähteisiin ja miten sitä saadaan luettua sitten private endpointien kautta tai niitä hyödyntämällä niin tuonne fabrikkiin sisään. Eli ensimmäisen kerran tästä vaiheesta on helmikuussa logattu. Muistaakseni sen jälkeen on tullut jo vähän uutta toiminnallisuutta, mutta mä en ehkä höpöttele tässä alussa turhaan liikoja. Tässä on pari steppiä. Tässä mä ajattelin, että mä tietty demo niin kuin kahvihetke agendaa yleensä kuuluu, niin tätä ratkaisua, niin sitten kun siinä tulee sellaisia hetkiä, että joku välivaihe kestää, niin mä voin sitten vähän höpötellä lisää, mutta lähdetään tuon demon kanssa liikkeelle, niin mä kerron sitten samalla vähän, että mistä on kysymys. Mutta lyhyesti, mulla on täällä Azure SQL Database, mihin on tarkoitus saada yhteys aikaiseksi ja mistä on tarkoitus lukea dataa tuonne fabrikin puolelle. Ja sitä varten mä oon valmistellut tänne itse workspacea. Mulla on tässä notebook, jolla mä sen datan sitten luen, mutta mitään muuta konfiguraatiota ei olennaista ole tehty. Eli näitä konfaa noita Managed Private Endpointteja. Eli ne löytyy täältä Workspace Settings alta ja sitten Network Security ja täältä luodaan uusi, ja tällä nyt sitten voi laittaa minkä tahansa fiksun nimen, resource identifier, niin tämän joutuu katsoa sitten tuolta Azure-portaalin puolelta, eli hyppää tänne SQL Server-resurssiin täältä properties alta löytyy nämä kaikkien resurssien resurssi-idet, eli ei nyt pelkästään SQL Serverin, vaan sitten kaikkien muidenkin Azure-resurssien, eli aina kun sellaista tarvitsee, niin se löytyy tuolta propertiesien alta. Ja sitten vaan copypastella, niin lyödään se tuohon, ja täältä listasta niin Azure SQL Database, ja sitten tämähän pitää hyväksyä tuolla Azure-portaalin puolella seuraavaksi, eli tyypillisessä käyttötapauksessa tämä menisi oikeasti sitten ehkä sillä tavalla, että toinen henkilö tekisi tämän pyynnön ja sitten on niin kuin eri henkilö, joka tämän hyväksynnän hoitaa, niin sitten tähän voi kirjoittaa jonkun viesti aiheeseen liittyen. Sitten tuosta create, niin se lähtee provisioimaan sitä ja tosiaan hyväksyntä hoidetaan sitten täällä toisella puolella, eli edelleen tämä SQL serveri sitten, ja täällä on networking. Ja tosiaan nyt kun on tarkoitus demonstroida noita private endpointteja, niin mulla on täällä mun oma IP pelkästään sallittuna tällä hetkellä, ja myöskään toi Allow Azure Services ei ole valittuna, eli pelkästään mun nykyisestä IP:stä pääsee sitten sinne sisälle, eli Fabric ei toimi, ja se pyyntö tulee sitten tänne Private Access-puolelle, eli mulla on itse asiassa yksi Private Endpoint jo tänne olemassa, mutta nyt tämä tuorein on sitten tässä ylempänä. Voisin tuosta sitten hyväksyä ja laittaa jonkun response-viestiin, jos mä haluan, mutta noi viestit ei ole sinänsä pakollisia, niin se voi vaan tuosta hyväksyä, ja sitten tuossa menee sen jälkeen muutama minuutti, että ne olennaiset resurssit siellä populoituu. Eli tällä puolella tämä näyttää ihan kivasti approved sen jälkeen, mutta sitten kun mennään tälle puolelle ja jos täällä otetaan refresh, niin täällä nyt on ensimmäinen steppi mennyt kivasti ok, mutta tuossa vielä hetken aikaa on niin kuin pending tilassa toi. Eli sitä päästään sitten odottaa, että saadaan tämä konfiguroituu ja saadaan datat
vedettyä sieltä sisään. Mä voisin sillä aikaa näyttää, kun tuossa muutama minuutti menee, niin joitain tunnettuja rajoitteita. Eli se, mitä tässä nyt niin kuin tehdään ja mihin tämä private endpoint tässä vaikuttaa, siitähän on itse asiassa täällä hyvä kuva tässä blogipostauksessa on taas toi tuosta UTT-vi auki. Eli tämähän nyt niin kuin liittyy ainoastaan noihin Spark-klustereihin, eli ne sitten siirtyy tuonne Managed V-nettiin, mutta toisaalta niin kuin sitten muut laskentaresurssit eivät niitä ei tässä yhteydessä nyt sitten konfiguroida, eli tämä koskee pelkästään nyt Spark-klusteria. Tässähän niin kuin asioilla on tapana toistaa itseään, niin tämä sama homma, sama dynamiikka oli itse asiassa Synapsen kanssa aikoinaan, että siellä kun laitto Synapsen Analyticsissa Managed V-netin päälle, niin itse asiassa se koski pelkästään Spark-klusteria, niin tässä niin kuin sama asia näyttäisi myöskin toistuvan, eli sitten nuo serverless-palvelut muut on selvästikin rakennettu sitten pikkasen eri tavalla, ja sen takia niitä voi olla haastavampi saada ihan samalla tavalla noihin hallittuihin B-netteihin toteutettua. Se ainakin tänä päivänä tuo tilanne, eli sitten kun mennään kohta tuonne demoon takaisin, niin sen takia nimenomaan käytän notebookia ja ajan sitten Sparkilla tuota koodia ja haen sitä dataa, että itse asiassa muillahan se ei tällä hetkellä toimisikaan. Ja mitä tämä tarkoittaa sitten noin Sparkin niin kuin kontekstissa ja sen niin kuin rajoitteista, niin jos mennään tänne Spark Settings puolelle, niin tänne tulee itse asiassa tällainen niin kuin ylimääräinen huomio myöskin, eli noin starter pools, niin nyt kun niitä serverlessinä on meillä ollut toistaiseksi vapaasti käytettävissä ja ne pyörii siellä sillä tavalla, että meidän tarvii avata vain se Spark-sessio, niin nythän tämä konfiguraatio muuttuukin sit sillä tavalla, että itse asiassa se pooli pitääkin niin kuin luoda sinne V-nettiin ja sitten tässä mainittu 2-3 minuuttia, niin menee sitten siihen, että se oikeasti luodaan siellä sitten kun laittaa koodia ajoon. Eli tässä kestää sitten enemmän aikaa myöskin tällä V-nettikonfiguraatiolla kuin mihin ihmiset on saattanut jo tottua Fabrikin kanssa, että Spark-sessio lähtee 5 sekunnissa käyntiin ja sitten se alkaa ajaa sen kyselyyn, niin sitten ollaankin taas tuolla 2 tai 3 minuutin luokassa tämän suhteen. Katsotaan, onko meidän asetukset mennyt täältä läpi. On, eli nyt meillä pitäisi olla tuo privaattiyhteys rakennettuna, jolloin päästään tuohon notebookille avaamassa sen tuosta seuraavaksi. Eli hyvin yksinkertainen juttu. Te näette, että tuossa mulla on tuo yhteys määritelty tuon kyseiseen AdventureWorks-tietokantaan, mikä mulla on tuolla. Eli mullahan oli SQL-serverin nimeltä Datablink, johon otetaan yhteyttä, eli datablinkdatabasewindows.net on serverin osoite, ja sitten sen alla on tämä AdventureWorks-tietokanta, mihin sitten otetaan yhteyttä. Eli täältä on tarkoitus sitten hakea dataa. Ja muuten, niin tosiaan tässä voi ajaa tietysti haluamansa SQL-kyselyn, eli niin kuin se, mitä tässä niin kuin kyselyosassa nyt lukee, niin se suoritetaan siellä Azure SQL Databasissa, eli tehokkain tapa sitten, niin kuin jos mä en halua kaikkea dataa hakea tai mä haluan tehdä jotain joinia taulujen välille, niin minunhan kannattaa ne siellä tietokannassa jo niin kuin lähtökohtaisesti tehdä ja ottaa sieltä vaan se data ulos rajapinnan kautta, minkä mä tarvitsen ja mitä mä haluan, mutta tässä nyt niin kuin, esimerkin vuoksi, niin se on nyt tuollainen select-tähtikomento sitten, ja sitten mulla on tuossa display-komento, eli siinä vaiheessa, jos tuo toimii, niin ollaan varmasti kaikki tyytyväisiä, että,
Et on datat saatu luettua tässä edellisellä komennolla, se on tuohon Sparkin dataframeen, eli ne on siinä siinä vaiheessa sitten siellä Managed VNetissä meidän Sparkki-klusterilla, ja tuolla displayllähän me saadaan sitten ne vielä tähän tota notebookille näkyviin, että mitä, mitä dataa siellä on. Ja tosiaan tämä komento nyt, koska se Sparkki-klusteri konfataan sinne VNettiin, niin tämä kestää nyt sitten sen 2-3 minuuttia noin suurin piirtein tuo tämän ensimmäisen komennon ajaminen. Ja mitä mä käytän tässä hetkellä, niin mulla on sitä Fabricin trial-kapasiteettia, eli nämä managed private endpointit on samassa kategoriassa kuin Copilot sen kanssa, että pitää olla Fabric F64 tai sitä korkeampi kapasiteetti, tai sitten tämä toimii tässä trialissakin, että voi sillä kokeilla, miten nämä toimii. Se on myöskin hyvä huomioida, ja ehkä hieman harmi samalla tavalla kuin tuo Copilot, että tämä on kuitenkin sellainen tietoturvassa tänä päivänä melko perusjuttu, että saisi privaattia endpointteja käytettyä. Niin läkisin ne mielelläni muissakin kuin tuolla F64:ssä ja siitä ylöspäin niin saatavilla sitten tuossa maksullisessa versiossa. Tänä päivänä näin. Ja katsotaan, ainakin eilen kun testailin tätä ja laitoin tämän demon toimimaan, niin se oli lähempänä 2-3 minuuttia toi ajoaika. Että jos on hyvä tuuri, niin eiköhän toi kohta tuosta läpi mene. Katsotaan, miten käy. Vai oliko silloin vähän parempi onni ja sitten tänään niin kun demoa, niin sitten kestää enemmän. Ainakin se kertoo, että session started, mikä on hyvä, eli sit seuraavaksi päästään jo avaamme sitten yhteyttä sinne SQL-kantaan ja hakemaan sitä dataa. Ja sen jälkeen, kun se on meillä tässä dataframeissa, niin mä oon tässä seuraavaan soluun laittanut, että miten mä voin sitten tallentaa se fabrikkiin kivasti tauluksi vielä, jos mä haluan, mutta varmaan niin kuin olennaisen asia tapahtuu jo tässä ensimmäisessä solussa, eli saadaan se data haettua ja se toimii. Eli näin homma pelittää. Hyvä. Ja 14 yli, eli just ehdittiin aikataulussa. Vaihdanko mä suomeksi vai englanniksi, otetaanko me tässä välissä, jos on suomeksi kysymyksiä aiheesta, niin